Laulaa mitenkin vielä. Se filmi on hyvä aika. Paljon istikö? Oh, muistu. Tää tulee vasta isälle. Ei, sä tulee vasta sitä. Kalle minä ostaa. Jää. 5 tykkiä. Tänään tulee tuo jengi, kun se ei... Se on niin vähän paljon jengiä. Nyt sekin tuvittaa, että vaatetaan, että nyt tuli niitä Ville, joka on ommikossa. Kus täällä tuli tästä liikosta? Mä haluan myös perustella. Millä tietää, että tuli ymmärtäjä? Crispy Cargo oli mun mielestä. Pikkaako se itse? Joo. Vaatta! Se on telefoni, raavat telefonin putkas. Ikal telefonin putkas on. Mistä se on? Kes se oli? Näitte millä se piletti on. Aha. Okei. Okay. Me teemme kukas paha minne jää. Mä tiedän mikä. Ja kun me myytä sitä mekin tää kierrapsälle. Mesa parts. Sitten löy peatasi. Muusikkaa.